Niin kuin, no siis hyvänä esimerkkinä tästä on se, että niin kuin, myös silloin, kun siis niin kuin puhuin yrittäjyydestä paljon, niin mä puhuin tällaisesta suomalaisen työelämän 80-20 paradoksista, joka siis tarkoittaa sitä, että niin kuin tuommoisessa keskisuuressa tai suuressa organisaatiossa, niin sulla menee siis 80% ajasta siihen, että sä raportoit, mitä sä oot 20% aikana tehnyt. Sä niin kuin raportoit ennen kuin sä alat tekemään, sä raportoit sen aikana, kun sä teet, ja sit sä raportoit sen jälkeen, kun sä oot tehnyt. Ja sit sä niin kuin istut niissä niin kuin loputtomissa palavereissa niin kuin puimassa sitä, niin kuin, että milloinkahan tässä päästään niin kuin töitä tekemään. Kyllä. Ja niin kuin, ja tämähän ei ole sitten, siis, jos nyt sanon näin raakasti, niin tämä ei ole siis mun mielestä mitään muuta kuin siis niin kuin epäluottamuksen niin kuin manifestaatio siitä, että niin kuin, koska me ei luoteta siihen, että täällä ihmiset tekee työtä, niin nytpä sitten raportoidaan ennen, aikana ja jälkeen, jotta varmasti niin kuin tavallaan työjohto voi pitää itsensä tarpeellisena ja niin kuin pitää huolta siitä, että on niin kuin due process tässä asiassa.